Pa-pa-pa-pau! Jaa-tsch! Nelinpeli. Hei! Se on Mika, se on Mape. Ja sinulla on kolera. Kyllä. Se on ollut niin syvällä täällä Red Dead Redemption 2 syövereissä, että se on onnistunut kaivomaan niitä tautejakin ilmeisesti sieltä omaan elimistöönsä. Ja... Kyllä, mitään tunnettuja lääkkeitä ei ole. Ei, se on menetetty tapaus. Kyllä. Se on näissä Perist of Cholera. Kyllä. Mapella on dysentria. Mä kuolen todennäköisesti jonkinnäköiseen kuppaan. Kyllä. Ei se mitään. Tämä fakta. Fakta homma. Kunhan päästiin kuitenkin niinku pelaamaan Rockstar Gamesin uuden uutta isoin kirkkoa, eli tällä kertaa Red Dead Redemption The Two. Kyllä. Minä olen edelleen vähän sitä mieltä, että ei olisi pitänyt olla Red Dead Redemption 2, koska ensinnäkin tämä on prequeli, niin. Ja toisekseen ne rikkoi sen koko nimeämiskäytännön. Jep. Shame on you, Rockstar. Joo, se on, kun tämä peli, te huuhut tämmöinen tulossa, niin tietenkin oletti, että se on Red Dead Revenge tai Red Dead Resurrection. Joku realkunen, niin. Koska se jatkaa sitä niin kuin Red samaa. Red Revolver, Red Dead Redemption, joku muu. Ja, mutta sitten tosiaan olikin vähän pettynyt, että tämä on prequel, koska aika mulla hahmoilla on niin sanottu plot armoria. Niin, mutta... no joo, se on huomannut, tässä näin silleen, että ei pysty hirveästi välittämään joidenkin näiden henkilöiden kohtaloista tietyissä kohtauksissa, kun on silleen, että niin kuin ne on Red Dead ykkösessä. Tosiaan ei pelata ykkösen päähenkilöllä, vaan ykkösen päähenkilö John Marston on kyllä mukana. Kyllä, ja nähdäänkin vielä tässä videossa, mutta tässä on meidän päähahmomme Dujour, eli Arthur Morgan. Ja niin, spoiler-varoitus. Kyllä, tässä kohtaa tota... jostain syvemmältä videopelistä. Joo, eli mikä on save, mikä meillä oli, niin on hieman syvemmältä. Mutta tota, ei nyt näytä hirveästi mitään juonitehtäviä, mutta silti jos haluat olla täysin spoilerivapaalla sektorilla, niin tule katsomaan video hieman myöhemmin. Siksi kun se PC-versio tulee, niin sitten voi katsoa se video. Esimerkiksi. No, koska peli on niin kuin aika isoin kirkko tosiaan. Kyllä tässä tekemistä löytyy, vaikka mä näyttäisin täältä parikin tehtävää tästä välistä. Niin kyllä. Ei se kyllä siihen kaadu, ainakaan mun mielestä. Mutta, joo. Arthur Morgan on kuule bad man. Aika bad. Pahassa maailmassa. Kyllä. Mutta tosi hyvä, mutta Arthur on Rockstar-maisesti hienosti tehty hahmo, koska sä saat itse valita aika paljon koko pitkällisesti, kuinka paha mies Arthur on. Ja se hahmo soljuu tosi luontevasti molempiin rooleihin. Tai vaikka sä vaihtaisit mielialaa kuin sukkia, niin silti se jotenkin tosi hienosti soljuu. Kinda sorta loogisesti. Joo, kaikki toimii loogisesti. Se on tosi hienosti rakennettu sen dialogia ja kaikki ne vaihtoehdot ja muut, kelle sä vittuilet ja kelle sä on hyviä ystäviä, niin silti just tämmöiset pienet dialogivaihtoehdot, niin ne kaikki soljuu tosi hienosti kyllä. Että siihen on kyllä Rockstarilla panostettu. Mitä se suusanne ahdistelee sua? Lady, you're... Pilaat mun hyvän ajan mun... Pitää silleen, että vaan antagonize Susan. Ei vaihtoehto. Mä olen hengata mun hevosen kanssa. Sen yllättäen sen nimi on Roach, koska mä harrastan tätä Geraltin hevosten nimeä ja sitä tekniikkaa. Mm. Nääkin hevoset voi kuolla tässä pelin aikana tietysti. Joo, tuo on oma heppoinen, että se on pelin toinen hahmo. Sun pitää pitää molemmista huolta tässä itsestäsi ja hevosestasi. Kyllä, kaiken näköisiä. Taas niinku Rockstar on taas niinku mennyt siihen San Andreas-muottiin, että vähän joo. Mittareita vaikka muille jakaa. Että oot se niinku ylipainoinen vai aliravittu vai... Kaikki vaikuttaa niinku statseihin jonkun verran. Joo. Tässä on se niinku yksi meikäläisen huolen, mä oon 10 tuntia pelannut tätä, mikä on enemmän. Jep. Yksi mun semmonen henkilökohtainen vähän murheenkryyni onkin tässä tää survival-elementti. Eli tosiaan sulla on tämmöset koret, semmonen pitää niinku maintain the course. Kyllä. Sun itse asiassa hevosen näitä koreja. Terveyskore, stamina-kore ja sitten on se dead eye-kore. Niin kaikki ne pitää niinku erikseen niinku huoltaa tai pitää yllä, ja sitten niillä on myöskin semmoinen kuluva, regeneroituva palkki, ja niiden pitää, niinku, pitää syödä, nukkua ja juoda viinaa ja tämmöistä, ja kaikki tämmöiset niinku perus survival-pelielementit sun pitää hoitaa oman hevosen kanssa. Ja se on mulla välillä, että tämä olisi kiva, että olisi niinku semmoinen erillinen hard mode, tai semmoinen survival mode, eikä vaan tämä peruspeli, koska mä ajan aina välillä ihan hirveästi kiinnosta, kun mä haluaisin vaan ryöstää pankkeja ja olla hoodlum in the west, niin tämmöinen äärimmäisen realistinen simulaattorimoodi, niin se on vähän sellaista vastakarvaa hankaa. Se mitä mä voin sanoa, että niin laitetaan tähän niin nämä negatiiviset heti alkuun. Joo. Nämä on ehkä niin siis karvan verran mennyt yhden askeleen liian syvälle sinne, että ne hakee sitä realismia tällä näin liikaa. Joo, samaa mieltä. Totta kai se on makuasi. Niin tietysti. Siis en mä siis pakko mua sanoa heti counterpointin siihen perään. Mä oon digannut Red Dead Redemption 2 ihan helvetisti, mitä mä oon pelannut tässä näin nyt joku
30-40 tuntia varmaan niin kuin, en ole pitänyt kirjaa varsinaisesti tässä. Joo, peli ei välttämättä pidä kirjaa ajasta, mutta prosentit näkyy kyllä kaikki. Jotain sitä luokkaa suurin piirtein. Niin kuin, siis on tykännyt kyllä pelata, mutta monta kertaa tässä on silleen, niin kuin, että mä haluaisin vaan niin kuin, pelata videopeliä. Kyllä. Ja tää on vähän silleen, niin kuin, että kun sä pelaat nyt länkkärisimulaattoria ja meidän animaatiot tulee nyt niin kuin eeltä tässä näin. Joo. Sä et saa tehdä tätä asiaa, koska... Monia asioita. Tämä on niin tosi helvetin hyvän näköinen peli. Joo, tulee aika selväksi tässä. Helvetin niin. Tämä on Xbox One X:llä pelataan tätä näin. Joo. Voi myös vakuuttaa, että pelkkäinen Pro-versio on todella nätti peli. Varsin näppärän näköinen. Varsinkin tämä valaisumoottori on ihan uskomattoman hyvä. Varsinkin jos pelaa niin 1080p, mitä mä nyt pelaan tätä näin. Niin, meillä ei mitään 4K-ruutuja ole. Paitsi Jasonilla, niin ei tota, jos semmoisia ei ole. Näkökulmaa HDR ilmeisesti valitettavasti kyllä feikattu tässä pelissä, että HDRstä ei pääse nauttimaan, mutta joo, full HD-ruudulla hyvä herkkua. Tiukka 30 freimiä, aika pitkälti. XL on ainakin tykitellyt, mitä nyt jotain pari hassua. Joo. Digital Foundryn huomaamaa droppia lukuun ottamatta, mutta jotain poikkeuksia kyllä jo siihen niin kuin yleiseen habitukseen. Tämä on kyllä niin kuin siis helvetin hyvän näköinen ja hyvin toimiva videopeli. Mut sit taas joskus tää unohtaa olevansa videopeli. Mut kaveri haastaa Riittoa. Antagonize. Defuse. Antagonize. Se pilkkaa sun hevosta, ajat päältä. Luoti päähän saman. You threatening me, you piss ant. Stupid bastard's got a problem with authority. Vaan luoti naamaa sama. Se on aina tämmösiä hauskoja. Mitä oli näkynyt ykkösessäkin ja GTAssa näin tämmösiä random encountereita. Täällä on vaan tyyppi, joka haastaa riitaa, haluu, että sä metsät joku eläimen tai annettelemaan rahaa. On ihan hauskoja tämmösiä pikkujuttuja. Se on sitä immersiota. Joo, sama toi aina tippuva hattu. Mä oon väärän hatun. No, pöllit tyypin messenger hätin. Jep. Ihme ja kummo on saanut otettu tuon hatun kohtuu kivottomasti tuolta maasta, koska yleensä siinä tulee hirveä taistelu sen animaatiojärjestelmän kanssa. Koska joka ikinen niin tämmöinen peruskääntyminenkin on niin kuin siis vaatii tuon niin kuin ton askeleen. Tässä näyttää luuttaa sen animaatio vähän tuonne Far Cry-mainen. Ihan siistejä kaikki pikkuinen mainit. On. Siis mutta kun sä teet tosi, niinku tosi kaksi siisti, kertaa, niin sit se on aina että olisit sellainen quick loot vaan, että ei tarvitse aina katsoa sitä animaatioa. Eikä ole löytynyt vielä yhtäkään pikaskinnaus hommaa, niin kuin Red Dead 1 tässä oli. Aivan, joo, sama kuin tässä on myöskin se Far Cry tuotettu tuommoinen eläinten metsästys ja niiden nylkeminen, että saat ne resurssit niistä, niin sekin on hyvässä ja pahassa äärimmäisen realistinen, okei, pelin mitä on äärimmäisen realistinen, että se oikeasti leikkaa sen eläimen kahtia ja ottaa sen naha ulos sieltä ja käärii sen rullalle ja heittää sen olalle ja jos on iso nahka, muuten pistää vaan taskuun. Niin kaikki tämmönen on ihan siistin näköinen pari kertaa, mutta se toivoisi vähän, että olisi semmoinen niinku, just go, come on, mitä on nähty. Se menee just siihen realismitappiin, mitä koittaa hakea tässä näin just silleen, että kaikki on just niin vaivalloista kuin millä se pitäisikin. Niin joka on ihan hauskaa ollut, tosi vaikuttava kaikki animaatit varsinkin. Ja sitten tuttu tämä Rockstarin Rage-moottorin, tämä euforia-fysiikkaan ja edelleen ihan timanttia. Hevosella törmääminen aina tosi hauskaa. Vaikkakin sitten jossain kohtaa mä oikein kyllästyttäisiin, että metsän läpi ravaaminen on just tätä välillä, että sit se aina pannuttaa se hahmo. Hevonen ottaa puolet lämmästä, näkyy ne hevosen koret, noin missä noin hevosen kengät, niin hevonen melkein henki heverissä lai. Okei, kaivetaan näitä hevosen lääkkeitä ja laitetaan vähän. Syöttää sille vähän tuota. Joo, vähän heinää naamariin, niin se jaksaa taas. Ja aina vähän se, että ihan jees, mut sit kun haluis, tässä ei oikeastaan voi ollenkaan silleen GTA-riehua. Niin, varmaan enimmäkseen sen takia, että tässä niinku joka paikasta A paikkaan B meneminen kestää ihan saatanan kauan, koska tää on yllättäen, mä voin näyttää karttaa. Joo. Tää ei ole mikään maailman historian pieni niinku pelialue. Joo, ei. Näin. Joka paikkaan sä jolkottelet sitten niinku tuolla hevosella. Aika lailla. Pieniä fast travel-optioita kyllä löytyy, mutta ne on... Myöhemmin vasta pidemmällä pelissä avattu. Ja tällä kartalta mihinkään ei pysty teleporttaan, että on pakko mennä juna-asemalle esimerkiksi tai muulle. No junalla pääsee niinku juna-asemalle ja saat myöhemmin avattua ihan niinku siis fast travelin. Joo, sinne omalle. Mutta se on sieltä sun leiristä kyllä, eli jonnekin muualle. Täältä keskeltä jorpakkoa ei voi niin kuin lähteä mitenkään fast travelillä mihinkään. Mutta niin siihen mä oon niin hyväksynytkin, että se on sitä immersioa ja se kuuluu tähän jolkotteluun. Ja se on ihan kivakin köpötellä täällä vähän, mutta sitten myöskin se sitä näkee, että se aika vaatimus, mitä tämä peli haluaa, niin se on sitten sitä, että tässä menee sitten aikaa. No mitä mä en koskaan auttaa. Jorpakossa on. Immersion.
Joo, huomaa nyt, koska nyt mä en ole millään tehtävällä tässä, niin nyt tää iskee mulle tätä niinku immersio up the asshole. Et se on niinku oikeesti 500 metriä. Terveistä sut. Se on vasta varmaan 4 henkilöä, ketä on. Kärmäksiä riittää. Aim weapon. Suck out Venom. Mä en saanut niille vaan lääkkeitä. Eikö nyt paistu se todistaa, että se ei toimi oikeesti? No, tietääkseni tää on harvinaisen huono idea. Älkää tehkö näin. Vaikka Arthur tekee näin, älkää tehkö näin. Mm. Myrkytät itsensä. Älä kerro kenellekään, että mä imin sun polveen. Ei voida nyt mope, hei. Vaan osoittaa sitä aseella, kun me pitää laittaa bandana. Jos me tehdään rikoksia, niin pitää käydä vaikka äkkiä laittaa fashion kuntoon, että otetaan tunnista. Niin. Hog tired. Don't go make a scene, it's fine. Paitsi että nyt kun se on autettava NPC, nyt se on päästänyt, että se on immuuni tällä ryöstösysteemillä. Lassolla ottaa sen kyllä kiinni. Mutta joo, muutamia muuta tämmösiä, just tää äärirealismi ainakin mua hain kinkkas pikkusen vastaan, on semmonen, että kuitenkin, että se on makuasi tottakai. Toinen on se, mikä vähän tosiaan rupesi rassaan, niin on se, että he sellaista peli huomaa pienistä asioista, jos on pelannut uudempia open world-pelejä, että tätä peliä on tehty 8 vuotta. Mm. Täällä on se pienen, niin sanoisin, vanhoillisia juttuja. Pitkä kehityskaari. Joo, tulee niin kuin, sitten kun GTA 4 flashbackia rupeaa tulevalle, että tässä on niin näin vanhoja juttuja, ja tehtävän, mä vähänkin mietin, että jahtaa tuo hevostyyppiä tehtävä, niin se käynyt kerran vasemmat tai kaadut, niin samoin tulee mission fail, game over tulee ruutuun, niin sellainen reload checkpoint. Eli sitten katsotaan taas ruutuun. Tai vahingossa kävelet 50 metriä väärään suuntaan, niin kuin mä tein yhdessä tehtävässä. Mun piti viedä yhdelle tyypille pari asiaa. Joo. Sitten mä ajattelin silleen, että hei, tuossa nurkan takana on niin kuin siis toi talli. Mä voisin käydä huoltaa mun hevosta. Niin. Käydä siinä matkalla. Kierrättää renkaat ja tälleen näin siellä. Ja sitten menin siihen, niin sitten failasin sen mission. Joo, tässä on vähän semmoisia, kun huomaa, kun Assassin's Creed Origins ja Odyssey ja Horizon Zero Dawn ja muutamat modernimmat open world-pelit selvästi, niin ne on vähän fiksanut tämmöisiä asioita, että se peli kyllä muokkaantuu vähän ja se heti vedä sitä fail-ruutua siihen, vaan se NPC odottaa sitten siellä jossain tai muuta, että se on vähän rasittava. Mikä täällä antagonisoi kaikki. Miten epätoivoisesti ryöstää sitä. Kaikkien todistajien läsnä ollessa. Horse thief. Oh, no. Jesus fucking Christ. Muotia lentää heti. Excessive murder. It's fine. Se ampuu ensin, te näette ensin. Oh, Jesus! Witness murder. Tästä tulee yksi toinen, että ihan siisti juttu, että jos joku tosiaan näkee tämän rikoksen, kun tuo hevostyyppi, kun Mika yritti jyrätä Mikan, on todistaja, se on menossa kertoa jepareille, mitä tapahtuu, niin se tulee tosiaan niin bountya lisää sun pään nahan puolesta ja poliisit lähtee etsimään sua hyvin GTA-tyyppisellä punainen rinkoa kartalle ja sit sinne ne yrittää tulla sitä etsimään sua. Jos se tosiaan, että wanderi päällä, nyt tuli poliisit, ehkä nyt se niin ehti tämä witness kertomaan mukaan jollekin, vaikka se on toinen aika. Jos se ehti ne kohtaa lassoon se tyyppi ja ryöstää sen, niin se ei kerro kellekään, että ampuu sen tai vaan niputat sen ja heität sen lähemmän sillalta. Joo, niin kaikki tämmöinen toimii totta kai todistajien mieleen vaikuttamiseen. Sori, se on tosi tärkeetä, kun mulla on mun hatu. Hatu voi ottaa hevoselta aina uuden, jos on suomaa. Mä tiedän, mutta tää on realismia. Kyllä. I need my hat. Tää on tosiaan ihan siisti, mut mulla kyllä vähän jossain kohtaa hiertää sekin, että että ei saa yhtään niinku riahua tai pitää semmoista niinku vähän outlaw in the west hoodlum meininkiä, vaan kaikki on aina niinku äärimmäisen realistista. Hirveet bounty päällä, se on aina sä oot wanted ja kaikissa kaupungissa sä et enää ikinä palata. Se on sillä, sen takia. Siis kyllä tässä niinku, jos sä niinku hoidat sen just niinku tyyliin, että näin, että niinku vaan ryöstetkin porukkaa keskellä kaupunkia sun muuta, vaan teet semmosia niinku sneakki rikoksia sun muita, niin kyllä mä oon, siis vaikka mulla tässäkin tapauksessa tätä mun peliä, muistaakseni on bountit joka ikisellä
aika pitkälti niin kuin siis joka puolella täällä näin. Tämä periaatteessa vaan tarkoittaa, että mä en pysty käyttämään niitä jostain kumman syystä, vaikka mä ryöstin jonkun mestan tyyliin niin kuin siis huivipäässä. Mutta toi hevoskärryjen ajaja tunnistaa mut joka kerta. Tuo silleen, että sä et saa tulla kyytiin. Se on ainoa miinus, mitä mä en edes. Mä en voi käyttää sitä niin kuin travel optionia sen takia. Koska jostain kumman syystä se on ainoa henkilö täällä koko mestassa, joka tietää. Niin kuin Sherlock. Mutta joo, se on ihan niin kuin tosi, niin kuin sanottu, että se on ihan jees, vaikka muutamat juonitehtävätkin vaatii sen, että ampuu koko kaupunki kuoliaaksi, niin siihen tulee hirveä $500 bounty, niin ne on vähän semmoisia, mitä mä nyt saan tämän bountyn kuitattua, kun ei mun rahaa semmoiseen. Ei ole tarkoitus siinä vaiheessa. They can't the best sniper in the west. Mutta tosiaan, vielä kolmas murhehenkryyni on FPS, K3 tässä on, joka on hirveä dumpster fire. Mä en tiedä, miksi se on tässä pelissä mukana. Koska GTA V:seenkin tuli se. No joo, mutta kun se on pelannut yhtäänkään modernia FPS-peliä, hyppä pois sitä hevosen päästä vähäksi aikaa. Niin se niin oikein tatin tähtääminen, niin se on jotain ihan kaameeta. Jos aseella tähtää, niin se on semmoinen niin pieni realistinen sway ja fysiikka. Niin. Ja... Tää tuntuu siltä, kun sä niin kuin siis säätäisit niin kuin jonkinnäköistä kimbaalia tai jotain silleen niin kuin... Joo, että se ei niinku mitenkään... Mekaanista, niinku siis... Mun mielestä on täysin epäpelottava tää FPS-tila. Aika pitkälti joo. Täällä voi niinku fiilistellä, katsella vähän niinku sisätiloja ja katsella tyyppejä, mutta tää, niinku, tää ampuminen, niin, tää on ihan kaamea. Tää luottaa vaan autoimi ihan sokeasti. Et jos tää on tehty kunnolla, tässä on niinku oikeesti tiukat kontrollit, niin sit taas oli ihan niin, mäkin ajattelin tosi paljon silloin, kun tästä tuli juttu, että tähän tulee niin. Saman tien tää first person. Mä oon silleen, että mähän pelaan tän niinku melkein pelkästään first personista. Joo. Koko pelin. Joo, se ei ehkä videolla ihan heti välillä, mutta kokeilkaa, jos peli hankitte, niin kokeilpa sitä FPS. Näkee sen tunteen saman tien, että tässä on oikeasti vialla, koska siinä on semmoinen tosiaan semmoinen niinku... No siis se tuntuu, että sä kääntelet niinku kameraa, se ei tunnu siltä, että sä ohjaisit sitä niinku hahmoa. Crosshairia, joo. Tai käsiä tai ihan mitä vahansa, vaan se tuntuu siltä, että sä just ohjaat sitä kameraa. Kyllä. Kameraa on vaan istutettu johonkin ja sitten käännät sen, niinku, sen aksit, se aksit, jos kuvittelee, joo, PC-lläkin monesti tätä motion acceleration-optiota, niin ne on just tämmösiä, että niinku se liike niiaa ja hidastuu ja kiihtyy silleen. Niin se on tosi kaamme. Tosin huhut vähän kertoo, että PC-versioon tulisi VR-tuki myös, niin se olisi kyllä sitten todellista killeräppikamaa. Toivon, että ne vetäisi sen niinku ihan 60 FPS. Eiköhän, mä uskoisin. Avattu, lukitsematon FPS. Uskoisin kyllä. Koska mä veikkaan, että sen niinku monilla niinku on semmonen pieni kans... tuntuu, että nämä kontrollit on tosi tahmeet. Enimmäkseen mä väitän, että se on just nimenomaan kiinni siitä animaatiosysteemistä, joo. Koska ne haluaa näyttää tuota siistiä animaatio, mitä kyllä, on tehnyt. Kyllä. Kaikki pitää tehdä just animaation mukaan. Tulee semmos niinku open world jankkiä useasti, että sä koetat tehdä jotain systeemiä ja sit toi hahmo ottaa niinku tyyliin kaksi nopeeta taka-askelta, sit se pyörähtää sitä 80 astetta ja sit se niinku aloittaa sen animaation. Esimerkiksi laukun avaaminen maasta tai tämmönen leiriryöstäminen, niin siinä saa vähän aikaa pyöriä semmosena... Fyrraneen. Jos on niinku enemmän kuin yksi asia maassa lähellä toisiaansa, niin saat vetää semmosia niinku, periaatteessa balettiaskeleita siinä, että saat osuttua siihen oikeaan systeemiin. Varsinkin jos sun sattuu ja kaksi hattua vierekkäin ja sä haluat sen suomaan sieltä. Niin... Joo. Se on aika nightmare. Ja sit kun se on hirveä kiire, samaan aikaan ammuskellaan ja kaikki tälleen näin. Niin... Joo. Kaikki perus. Mulla veikkaa, että se kyllä niinku helpottaisi huomattavasti 60 fps yli siitä, niin, koska sit on... se ei tunnu enemmän... niin samanlaiselta. Niin. Tässä vielä enemmän säätää niitä kontrollia, mukavuutta ja FP, fovia ja muuta tämmöstä. Mutta kyllä se on ihan niinku... Mutta joo, nää on niinku ne meidän ehkä huolenaiheet tässä tämän pelin kanssa, että... Tosiaan kaikki muu on sitten niinku aika hyvää voittoa. Enimmäkseen joo. Peli on nimenomaan parhaimmillaan silloin, kun sä teet näitä tehtäviä. Joo. Koska silloin kaikki noin niinku siis immersio imurit häviää tuolta kartalta. Sulle ei tuu miljoonaa tommosta niinku samanlaista systeemiä koko ajan huutelemaan sulle niinku, että ei teet tää, hei tässä on sulle tämmönen, tässä on sulle tämmönen, tää on joku jätkä jotain mapepurrut polveen ja kyllä. Niin eteenpäin. Vaan näissä tehtävissä kaikki ne hävii ja sit sä vaan teet niinku, täällä on periaatteessa vaan, että tässä tulee semmoinen niinku erillinen instanssi. Vaikka tää ei nyt näytäkään siltä, tää menee ihan heittämällä niinku tää tehtävään todennäköisesti jonkun juttelukutskenen kautta tästä näin. Ja sitten se on semmoinen erillinen instanssi sitten, missä sä teet nämä tehtävät. Ja nää on kyllä niinku siis ihan heittämällä parasta puolta. Joo, tähän se 8 vuotta varmasti on myös mennyt, että täällä on craftattu näitä
kaikki tehtävät ovat aika lailla uniikkeja, sisältää uniikkeja animaatioita, kaikki on ääneytelty todella hienosti, että kaikki on, niin kuin, ei voi mitään moittia kyllä näistä tehtävistä, vaikkakin tosiaan niin kuin sanoin, että osa on aika vanhoillisiakin tehtäviä, että saattaa olla semmoista vanhan tyylistä jahtaa hevostyyppejä, ja sitä ei voi lastata ennen kuin tietty kutskene triggeri tulee. Tai sitten hevonen vetää jotain Mach 40 siellä siihen pisteeseen asti, kunnes sun on aika lastata. Se kun chase a horse, niin saa niin kuin pitää sen tietyn etäisyyden. Sitä ikinä voi ikinä saada kiinni tyyppejä ennen kuin tietty asia tapahtuu. Mutta, kuten sanoin, että siinä on John Marston of Red Dead Redemption fame. 10 vuotta nuorempana hollina. Tämä on hieno meistä. Vähän jouduttiin siis vähän pidemmältä tässä pelistä, jouduttiin siirtymään vähän syvemmälle etelään. Ja täältähän löytyy tämmöistä niinku perusplantaasimeininkiä ja yllättäen niinku kaksi sukua sitten vastakkain täällä näin nokkapokkasilla. No, varmaan sotinut satoja vuosia ja kukaan edes muista enää minkä takia, mutta ihan vaan sen takia, koska toinen on toinen ja toinen on toinen. Niin, sattuuhan näitä. Haistakaa paskaa aika pitkälti. Kyllä. Ja tämä on niin kuin periaatteessa, mitä te teette tässä pelissä, niin koetatte saada massia ja pysyä niin kuin poissa poliisien ja, tai US Marshaleiden ja sheriffien kintereiltä. Joo, niin kuin hyvässä ja pahassa alkaa tämä tarina aika lailla keskeltä lentoa, että me ollaan jo, meillä on jengi niin, ja meillä on vähän menee huonosti, tarvitsee olla rahaa. Ja sitten ruvetaan tekemään vain pikkujuttuja, pikkukeissejä. Koska Blackwaterissa jotain meni viikoksi. Kyllä. Niin, mutta me ei tiedetä sitä, tai ei kirjaa, me niin. Sitä ei ole vielä näytetty missään. Joo, ei ainakaan niin vielä kummallakaan meidän pelistä. Että se on vähän semmoinen, että musta on ihan hyvä, mutta myöskin siellä vähän semmoinen punainen lanka hakee ainakin pitkän aikaa sitä asemaansa, että mitä tässä ollaan tekemässä ja miksi se iso kuvi on niin kuin vähän hukkateilla. Koitetaan pysyä elossa. Se nyt on aika pitkälti se lyhennelmä tässä. Joo, se on, mutta mennään alkaa tähän Rockstar GTA Red Dead kaavaankin, että sä teet keikkoja, sä oot se Hans Langer, joka tekee keikkoja kaikille muille, jotka haluaa, että sä haet niille sebun päätä ja kaiken maailman Jasonille lääkkeitä ja muuta, niin ne kaikki on niinku semmosia questeja, mitä sä teet. Mutta ne on vaan tosi hyvin tehty, että ei se tule semmonen hirveä harmitus, että vittu kun mä oon tää juoksupoika. Varsinkin tuo Arturo oli tosi hyvä asenne aina, ja sä oot itse jonkun verran myös valita tehty tyyliä, että haluut sä, että mennään nyt päivällä, pysyt paukkuen, pitäisikö odottaa yöhön, ja sitten lähetät sun kaverin esimerkiksi ne, hämään niitä. Joo. Ja sit sä voit itse sniikkaa takaa kimppuun, niin tässä on ihan hyvin tämmösiä jonkun verran uusia, mitä musta Rockstar ei aikaisemmin ole tehnytkään, että tehtävissä olisi tämmösiä vaihtoehtoisia tapoja suorittaa se tehtävä. Ei, mutta siinä on taas myös vähän tulee kanssa se Red Dead Redemption 2, se kankeus tulee kanssa jossain määrin, koska niin GTA 5 on kuitenkin tuntuu enemmän siltä, että pystyt nopeasti improvisoimaan asioita. Niin se on niin paljon vapaampaa tehdä kaikkia asioita. Joo. Tässä on vähän siltä, nämä on parasta, mitä tässä pelissä on, mutta niin, nämä ei ole kuitenkaan, tämä ei ole samalla kaavalla kuin GTA V tai Phantom Pain esimerkiksi niin kuin, sillä, miten sä voit tehdä erilaisia. Plus niin kuin, tässä saat arvosanoja jokaisesta näistä tehtävistä. Joo, ja se metalleja, Assassin's Creed-tyylisiä mini-challengeja kuuluu tehtävään. Bronssia vai hopeita vai kultaa. Joo. Ja ne on aika pitkälti 95% ja sitten ne kaikki on silleen, että sun pitäisi suorittaa tätä tehtävää minuutti 15 sekunnissa. Kyllä. Sitten saat kultaa. Ja olet yhtään vahinkoa. Niin. Tämä oli AC-säkin aina tämmöisiä. Viimeisessä viidessä Assassin's Creedissä tuli ollut tämmöisiä mini-tehtävä-challengeja. Ois, nyt musta tuntuu, että tästä tulee hirveän negatiivinen video vaan kuitenkin koko ajan. Niin. Siis niinku, just se, että niinku, nämä on tehnyt tää helvetisesti kaikkea tätä niinku, yksityiskohtaa ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten ne koittaa hoputtaa sua niiden tehtävien läpi. Joo, niinku, siis jatkuvasti. Sulla on koko aika joku näistä sun kavereista huutelemassa. Mitä helvettiä sä teet silloin, kun sä koetat vaikemmiksi luuttaa vihollisiin? Joo, niin just, joka on tärkeää saada rahaa. Hirveä sota oli just siinä ja tarvitsee ehkä lisää kuteja tai jotain muut vastaavaa. Mä haluan ehkä tsekkaa, mitä täältä niinku kartanosta löytyy. Niin onko sieltä aseita? Tässä on jonkun verran aseitakin piilotettuna. Löydät harvinaisia aseita ja tälleen. Ja nimenomaan kartanossa on niinku herkseikin semmoista niinku... Tai kerättävää sälää. Joo, kerättävää sälää ja löydettäviä aarteita oikein semmoisia, että täällä on hidden juttuja, jos pitää niinku loot the farmhouse, se on niinku questi, tai trofikin tässä pelissä. Mut sit kaikki on koko ajan hoputtamassa sua sieltä eteenpäin. Se on vähän outo. Okei, meillä saattaa tosiaan pieniä negatiivisia juttuja videolla, mutta se kaikki muu voitte kuvitella niin on tosi hyvää ja edelleen tämä niin on vaan ihan mahtava peli videopelinä, mutta tämä ehkä kuitenkaan on meidän niin kuin vuoden paras peli, mutta
tää on kyllä hyvä ja hieno videopeli, siinä ei voi mitään. Joka varmasti kaikille on aika itsestään selvääkin ehkä tässä kohtaa, kun peli on myynyt joku mitä se tänään tulee, 720 miljoonaa dollaria on jo kassassa. Että, kolmessa päivässä. Joo, että se on niinku jo tienannut itsensä takaisin tää peli jo moneen kertaan. Ja eiköhän GTA-tyyliin tää rupee tosiaan tässä vaan elämä kasvaa, kun Red Dead Online tulee päälle ja PC-versio ja jotain lisärin tynkeä ja muuta. Niin. Joo, kun mä keskustelin tässä duunissakin yhden duunikaverin kanssa, niin ei välttämättä kuitenkaan ihan niin kuin GTA 5 lukumääriä tule ikinä pääsemään, koska tälle ei ole kahta konsoligeneraatiota. Joo, ja GTA on GTA, että eihän Red Dead Redemption 1:kään niin paljon myynyt kuin GTA 4, jos siihen vertaisi. On selvästi länkkäripeitä ei ole kaikille, mutta mutta tässä on, meikäläisessäkin oli kyllä ja on edelleen semmoinen tämän vuoden huippukohta pelottaa. Tämä vaan vaatii yllättäen tosi paljon aikaa ja tässä on vielä paremmin tai huonommin riippuen pelaajasta on tehty tämä, että tämä haahuilu vie mennessään, että tuletaan oikeasti metsästään niitä antiloppeja siellä ja tässä on aika eeppisen iso metsästysmekaniikkakin. Sun pitää niin oikeasti olla äänetön, sä näet sun Batman Visionilla toi sun, mihin sun tuoksu menee. Sä näet seuraan noiden eläinten jälkiä ja lähettää syöttejä ja ansoja tässä täällä olla, mutta niin kuin jousit ja muut metsästysvälineet on ja niin kuin, pikkukivääri, pikku joo, kaikkea löytyy ja sitten tosiaan niin kuin on tätä legendary-eläimiä, mitä metsitään taas ja kaikkea, niin kuin, tämä on ihan älytön määrä tätä lisäsisältöä kyllä tässä. Sidequesteja on hyvä nippuorki. Meikä tuli jo vastaan, kun sitä etsii näitä lännen legendyjä ja käy jututtamassa niitä hieman. Jos joudut pyssytaisteluun, niin ammun ne jotain valokuva. Niin sillä, joskus niin käy, joskus niistä selviää puhumalla. Siinä saattaa joskus selviää puhumalla ja joskus väännetään niskat nurin, koska kyllä. Arthur Morganin sä bad man. Se on tämmönen biker gloves. Fashionia saa tosiaan harrastaa. Sekin tosiaan toi huivi on se, että se sun identiteetti ehkä ei tunneta. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, että hyvässä ja pahassa toi vaatteet vaikuttaa sitten lämpötilaan sillä hahmolle. No, että jos olet kylmässä tuon pohjoisessa, niin sun pitää olla talvitakki päällä, täällä etelässä päällä teepaita. Sekin on vähän sellainen, että kun mä haluaisin vaan pitää aina sitä teepaitaa päällä, niin ei vaan saa. Niin ne vaikuttaa hieman hahmon statseihin, ei paljon, mutta vähän kuitenkin. Mutta muuten saa sitä harrastaa ostamalla vaatteita ja otin sen kohdasta craftaimistakin ja kaikkea muuta, että pystyy sitä tekemään. No, mä oon enimmäkseen vetänyt tätä fashion-puolta silleen, vähän niin kuin tapahtumien mukaan. Silleen, nytkin mulla on niin kuin mapenakin pienen väläyksen tuolta noin pelistä, mikä on taas enempänä tästäkin. Niin mä oon taas vaihtanut kledjyä, koska asioita tapahtui ja tuntuu siltä, että kledjyä piti vaihtaa. Niin. Aivan. Mulla on sama punainen liivi tällä itsellä kanssa, mutta mä oon myös punainen semmonen pitkä rotsi, semmonen nahkarotsi siinä mulla. Ja joku tommonen lätsä kanssa. Se on niin aika vasta perus western, ettei ihan mitään pinkkejä kyborgi-armoreita ei saa tässä pelissä ainakaan vielä. Että kyllä kaikki on aika tämmöstä näyttäisi olevan ihan oikeita meininkiä. Ehkä vähän hassuja ne jokut semmoset mitkä nää on ne, trader craftaisin tai jotain karhunpää kypäriä. Kaikki näyttää hirveet ässiltä. Joo. Eikä sä, että hei mä sanon, että legendaarisen karhun tapettu, mä sanon sen hienon karhupää hatun. Että saat se karun pää sun hattu. Tulee aika pelien näköinen, että ehkä mä en tarvitse. Niin, siis se on ehkä niinku suurin homma, mikä on niinku estänyt mua harrastamasta hirveästi metsästöstä ja tämmöstä. Koska kaikki ne, niinku siis, mitä sä saat siitä irti sit loppupeleissä, niin ne näyttää niinku fashion puolelta ihan hirveästi. Joo, siellä on muutama semmoinen, että pystyy parantamaan joku tiettyjen laukkujen kantokykyä ja niin mä en oikeesti tiedä, vaikuttaako se niinku, siis varsinaisesti siihen, että kantokyky parantaa. Vaan se vaikuttaa siihen, miltä se näyttää. Joo. Ja nekin kaikki näyttää tyhmältä, niinku verrattain. Mun mielestä niinku Morganin ihan niinku siis defaultti satseli näyttää ihan niinku fiksulta. Joo, no ihan jätä, mikä sit tosiaan luotivyöt ja muut pystyy fashion stylaan siellä craftaamalla. Mut sit tässä myöskin ihan general storesta vai mistä hän sai ostettua niinku isomman repun ja isomman jonkun jutun. Ja se jossain kohtaa saat juonen mukaan, saat ton toisen pistooliholsterin, saat dual wieldattua sitten reukkuja. Se on ihan jees, kun tulee juona mukana. Toi Deadeye on alusta sitten mukana ja se on tyyliin se max upgraded Deadeye, mikä oli Redemptionin lopussa. Eli suurin piirtein, joo. Sitä ei tarvitse tulla päivittää, että sitä olisi erikseen. Toi manuaalitarkentointi tulee jossain vaiheessa peliä, niin joo. Alussa se toimii ihan samalla kuin ykkössäkin se, että sä vaan pyyhit vähän sinne päin. Joo, se maksimi. Niin, sä voit itse täkäällä manuaalista. Huitsu. Se on aika tässä Mikalla, toi heltti sydän on tuolla tosi korea, mutta melkein lopussa. Oh dear lord, what the fuck just happened? Kaveri kuoli ja mission failed. Nää on just vähän semmosia, että mistä mä en voisin tietää, että toi kaveri kuoli. Niin.
Eikä noin ei koskaan ole aikaisemmin tapahtunut. Rest in peace, Javier. Kyllä. Mä koitin selittää samaan aikaan liikaa. Joo. Mut silti noitten niinku, varsinkin just ihmiset, että AI-tyyppi tehtävä on sille. AI-tyyppien niinku kaitseminen on vähän semmonen rassaava juttu, että eikö niillä ne vois olla loputon heltti, että ei se pilaa mitään immersioa, että niillä on joku helttipalkki. Varsinkin mun mielestä se, että sä voit myös itse ampua, niin sun kaverit kaa semmonen, että oh, Jesus Christ. Sitten toi kore, tässä kuluu toi Dead Eye kore kuluu, kun sitä kertotakaa käyttää, sitä pitää antaa latautua. Muistatko ampumalla ihan tavallisesti ilman Dead Eyeta, niin se latautuu. Mutta sitten muistatko se, siinä erikseen se kore ja sitten toi sen rinkulla ympärillä oleva palkki, niin se on vähän niinku muista liikaa kaikkea tommosia asioita, mistä pitää huolta. Ja sitten juoda ja syödä, että ne täyttyy ne koret ja ne täyttyy ne palkit. Ja sitten vähän semmonen. Välillä se menee ihan siihen niinku realismin runkkauksen puolelle silleen, että mäkin olen monta kertaa tehnyt paljon tehtäviä putkeen tässä ne kaikki koret ihan tyhjänä silleen, niin kuin, että on nälkä ja stamina on loppunut ja niin eteenpäin. Sitten se on, tuntuu niin kuin loogiselta. Pitää vetää niin kuin tauko, että mä menen käymään sitten ihan niin kuin kuollattamassa itseäni ja hevostani siinä välissä. Joo. Sitten. Että käydään vetää sinne pieni pitstoppi tuolla ympäriinsä ja käydään vetää vaikka hotellissa tirsat tai jotain muuta vastaavaa. Kyllä. Se menee kato sitten siihen niin kuin realismin hakemiseen tässä näin. Joo. Silleen, että aina välillä pitää tehdä tämmösiä ratkaisuja. Niin mä tykkään, että tuossa hevonen on kuitenkin, tulee vähän niin kuin semmoinen permanent meaning, että se välittää sitä hevosesta, että se ei kuolisi ja se pärjää ja sillä on kaikki hyvin, niin siitä tulee aika hyvä semmoinen niin kuin oikea eläimistä välittäminen. Tämä on vissiin toinen hevonen, mitä mä oon koko pelin aikana hommannut tässä näin. Joo. Sinänsä kohtuu hyvin sen ensimmäisen katastrofin jälkeen, niin onnistunut huoltamaan tätä näin sitten. Joo. Ihan tarkoituksella silleen, niin kuin, ne Roachille on käymässä huonosti. Joo. Tai sitten ei välttämättä heitä sitä poikittain niin kuin jonnekin rautatiekiskoille, kun juna on tulossa tai muut vastaavaa. Vähän sen niin kiinnität huomiota siihen. Niin. Joo, mäkin muutaman kerran pannut tänne jostain kalliolta alas, kun ei huomannut, kun menee hirveellä höykillä, vaan on niin nopeasti vaan leirille. Yhtäkkiä tulee cliffiä, hevonen pannuttaa, että okei, se on vielä niin critically wounded, niin sitä äkkiä vaan buranaa naamaan, niin kyllä se hevonen taantuu. It's a bit too much. Are you sure this man is dead? Overkill, best kill. Ehkä toi on viime kerralla sama tyyppi kuin tappoi Javier. Siperillä 100 laukaa. Me ei tykkää käyttää 2-pistä haulikkoa, mikä se vanakunnan pitkä 2-pippunen haulikko. Se on tämmönen legendaarinen lännen ase justiin. Ei oo haulikko. Eikö siis ei oo sniper? Aiteeko olis kovin Peter? No niin. Kaikkiin voi laittaa. Tässä on ihan sikana kaikkea, mitä sä voit customoida. Just niinku ton fashionin ja hevosen runkkaamisen lisäksi kaikkea tämmöstä niin karkuntoja. Joo, mä tykkään sitten, että mun se 2-pippunen haulikko, niin mä oon verennyt sen tommoseksi joku charcoal black. Väriseksi sitten joku cherry-värinen kahva ja sitten siinä on hopeinen tähtäin ja sitten siinä on uudet rihlat siellä piipussa ja kaikki on tuunattu ja fiilattu, että se on niinku se paras. Sitä pitää aina puhdistaa myös. Niin. Pitää huolta. Tämän aikana, mutta niin. Se hailattaa aseet, se on niinku maintenance mode, että pystyt niinku puhdistamaan aseet ja pystyt asepornolla fiilistelemaan. Tai jos on yhtä massipäällikkö kuin minä, mä käyn aina vaan huoltamassa kanssa. Niin. Joo, se on ihan hyvä. Niin tässä kiire tehdä rikoksia sun muuta tässä näin. Niin ne on tosi siistejä juttuja, siinä kun sä pääset kyllä sen oman, että mikään tää yks tän monessa kohtaa pakota käyttää mitään tiettyä asetta. Ei, mä en käyttänyt niitä halkoit niinku siis kertaakaan. Joo. Vaihtu pari niinku siis semmoista tehtävää lukuun ottamatta, missä ne on, peli on pakottanut mulle sen halkoon. Se on nyt tullut sulle, siihen, tässä niin. Se on ja... Se menee siihen realismin runkkaamiseen, koska niinku heti kun sun silmä välttää, niin Arthur tunkee noin kaikki aseensa, reukkunsa, kiväärinsä, haulikkoonsa tuonne hevosen holstereihin. Joo. Ja sitten sä lähdet käppäliin jonnekin silleen, että missä mun haulikko ja kivää. Se on se hevos. Se on se hevosen holstereissa. Se on mun yksi tosi sellainen mindblown siisti, että kun mä jossain kautta huomasin sen, että se aina pistää se haulikon siihen hevosen holsteriin tuohon eteen, niin kun sä tuut hevosen saattaa pois, niin mut tuonne vaistumaan aina painaa älykköstä, niin take shotgun from the horse. Mullakin on tullut. Se ottaa sen ja sitten Max Payne 3 tyyliin, se pitää aina sitä offhandissa. Ja sä voit käyttää revolveria toisessa kädessä, mutta se haulikko on sillä oikeasti fyysisesti siinä kädessä roikkumassa. taas se pilli oli potkii sua. Mä oikeesti kerran kuolin hevosen potkuun. Se oli helvetin monen nyrkkitappelu Valentine siellä melkein ensimmäisessä kaupungissa. Sen jälkeen mä kävin nostamassa mun hattua just nimenomaan hevosen takaa ja sitten toi WAP! Henki pois. Nice. Jaa. Näinkö se lännessä käy? Emergent juttuja kyllä. Tääkin on just niinku kontekstissakin, jos mä oon hevosen vieressä, niin mä voin ottaa näitä
reukkui pois sit niinku hevosen noista holstereista. Ja sit jos mä oon vähän kauempana, niin sitten se toimii taas niinku mun omana tämmöisenä periaatteessa. Joo. Sen pistoolia voi olla kaksi kappaletta jossain kohtaa, ja näitä pitkiä asioita voi olla kaksi, kun sen selässä yksi ja yksi on siellä sun aina jossain kädessä roikkumassa. Tässä on meitä. Tämä aseporno, aseporno-moodi tosiaan. Voi käyttää gun oilia. Use the oil. Strong, lean it good. Strong it good, kyllä. Arthur. Sitten niin kuin, aim, flip. Can you see it? Voi fiilistellä kyllä kaiken näköisiä lännemalleja. Joo, kyllä niin toinen tosi siistiä, että tämä, niin tämä miten tuo animaatiksi, kun hyväksyt ja opit tosiaan, että aina kun mä hyppään hevosta, niin naulikko mukaan. Se on varmaan suurin osa, mitä mä oon kuullut negatiivista tästä, on just se, että niin, välillä tämä tuntuu tosi kankealta. Joo, kyllä. Ja se on just sen takia, että ne haluaa realismia ja joo. Tätä niin kuin, länkkärimeininkiä tähän oikein huolella. Niin. Se on varmaan se niinku suurin homma. Mutta... Joo, no vaikka se kuitenkin tottuu sit kanssa, ja se varsinkin ihan tuoreessa muistissa, niin mä olin just pelannut Spider-Manin, tai just tätä ennen, se kyppää tähän, niin sellai, se oli tosi siisti se liikkuminen, äkki se nopea meininki, niin tässä se on heti sit vähän, että take it slow. Niin, mutta sekin on ehkä sitten point siinä, niin kuin, että sun pitäisi just niinku, koska tossa ratsastamisessa paikasta A paikkaan B menee niin kauan aikaa, niin sä haluat valmistautua siihen ennen kuin sä lähdet sille niin kuin matkalle. Niin sen takia sä käyt just niin kuin huoltamassa tätä reukkus, huoltamassa hevosen. Käyt kattoon, onko sulla niin kuin säähän sopivat vaatteet. Kyllä. Onko sulla edes hevosen, sä voit laittaa hevoseen myös pakata mukaan, vaikka lämpimämmän takin sinne esimerkiksi. Muistakaa mitä äiti sanoo, aina kalorit mukaan. Niin, esimerkiksi. Ja siis niin kuin tälle mä ymmärrän 100% tämän pointin, mitä niin kuin Rockstar on hakenut tällä näin. Kyllä. Mutta välillä tämä niin kuin siis se sotii sitä niin kuin pelaamista vastaan. Joo, niin kuin mä sanoin alussa, että mä olisin toivonut, että se oli erillinen survival-vaikeustaso niin kuin jossain Metro 2033, missähän se oli tällainen niin kuin, ranger-moodi, että sit sun pitää sen, onko Falloutissakin, jos oli näitä survival-moodit, sun pitää enemmän syödä ja nukkua ja kaikki tämmöiset mittarit huolta, että se hahmo ei väsähdä, niin tässä kun välillä halusi vaan ammuskella länkkäreitä, niin se on vähän sitten, ihan jee, mutta se pitää hyväksyä. Se on totta kai valinta, mitä Rockstar on tehnyt. Kyllä. Red Dead Online tosiaan ei ole vielä tässä mukana, me pelataan nyt julkaisuviikolla oikeastaan tämän videon auttaessa, että ei ole tullut yhtään pätsiä muistaakseni edes vieläkään, ja Red Dead Online on tosiaan sanottu, että se on se tavallaan valmis, mutta he halusivatkin antaa ihmisille aikaa pelata juonen läpi ensin. Taisivat tehdä kyllä GTAn kanssa ihan sama, että se ei heti ollut se GTA Online aktiivinen siinä, että ihminen saa ja silloin kun olikin, niin silloin se oli ihan super rikki silloin. Tuossa näkyy kans noit just. Tämä oli sitä täältä. Catch the Stalin within 10 seconds. Siinä vaiheessa, kun se lähti menemään. Kun sä et tiedä tota edes siinä hetkellä, kun sä teet tuota tehtävää. Joo, ei. Vaan se tulee vasta jälkikäteen. Se on sille, niin sun pitänyt ottaa se 10 sekuntia. Sitten suosittelee, että hei, haluatko pelaa uudestaan? Replay the mission. Niin se on vaiheessa, että en mä tiedä. En ton takia, siis en. Koska se ei todennäköisesti vaikuta tähän niin kuin siis massimäärään, mitä me tienattiin täällä näin yhtään mitenkään. Ainoa vaan, että se häiritsee tämmöisiä ADHD-pelaajia niin kuin meikäläinen, koska kuka nimenomaan haluaisi saada niin kuin kultaa tyyliin joka asiasta, mutta kun nuo vaatimukset on niin kyllä niin utopistiset välillä. Joo, ja sitten ei ainakaan vielä ole semmoista niin kuin mission selektoria, että voisi valikosta hypätä sitten vaan ekaan tehtävään. Ei, se olisi ollut paljon näppärämpi näyttää asioita tässä näin. Jos en tiedä, tuleeko semmoinen peli lopussa. Jotain joku tehtävän tai jotain muuta vastaavaa siinä. Niin. Joo, saattaa olla semmoinen valikko, jotka aukeaa, peli menee läpi tai tulee joskus päivityksenä ehkä. Mutta ainakaan nyt ei semmoista mission selektoria ei ole. Ja siis tässä on niin, siis tekemistä kyllä riittää tässä videopelissä. Että mitä pidemmän sä pelaat tätä näin, sitä enemmän ne avaa sulle optioita tehdä kaiken näköisiä eri asioita. Esimerkiksi kalastaa. Joo, tässä on aika niin kuin tämmönen jonkun verran syvällinen kalastusminipeli-homma, niin kuin tämä koko systeemi. Mm-hmm. Erilaisia saatana syöttejä ja pitää houkutella noita kaloja. Tietysti vaikuttaa missä päin sä kalastat, minkälaisia kaloja sulla on, minkälaisia syöttejä sun pitää laittaa sinne. Niin. Joo, aika tämmöinen perus Japanin pelit tuttu pieni kalastusminipeli, mutta aika suhteessa aika syvällinenkin verrattuna johonkin YYS-pelisarjaan, missä sanoo, että painat nappia ja se heittää sen sinne, odotat, että se värähtää ja painat toista nappia, että rämpyttää näksää. Ja Jakusa-peleissä on vähän saman tyyppi. Niin tässä on niin kuin se, että on tähän enemmän käytetty aikaa. Tätä voi fiilistää tätä kalastustakin huomattavasti enemmän. Kyllä, ja parasta tässä on edelleen se, että niin kuin siis parhaat hetket kalastelussakin menee siinä, kun jos sä meet
tarinan mukaan jonkun kanssa kalastamaan. Mm. Ja siellä, niinku, tulee, se... siellä tulee sitten niinku, ne heittää läpänteeriä ja tota, lauleskelee hienoja lauluja siellä esimerkiksi. Tästä on, tästä on tosi hyvin rakennetut hahmot, joo, kenen kanssa kyllä, niin kiintyy oikeasti. Ja... Mielestäni kyllä Rockstarin kanssa semmoinen trademarkki, että mikään semmoinen ihan turha hahmo tai ei. Kaikki dialogi on tosi hyvin kirjoittu. Ja... Musta jossain kohtaa tässäkin on se, että jos sä pelaat samaa tehtävää uudestaan, niin siinä on vähän eri dialogi, että se, se niin kuin uudelleen pelaaminen ei järjestä niin paljon sitten, jos se missioni feilaa. Joo, varsinkin nämä kalastamuut tulee yleensä, tuleekin yleensä kun, tota, sen kumppanin kautta, että en saanut, hei, lähetäs Artturi metsälle tai kalalle, ja sitten on alti ja mennä. Ja sitten on, niin se on se sidequestin alku, jonka jälkeen sä voit sitten itse taistaa omassa rauhassa. Täällä omassa kylässä, missä Mikake on, aina siirtyy tämä oma leiri, ja sitten täällä on sun oma tota, sänky, jos pystyy nukkuun, ja tota, leikkaan partaa, ja sitten on näitä omat tämmöiset mökit, tuo näkyy, on niin ammuksia ja medisiiniä saatavilla, ja tosiaan ruokaa voi laittaa koko porukalle. Ja... Uuserit sheivaa. Tämäkin on aika eksessiivinen, että toi parta kasvaa, mitä enemmän tätä peliä pelaa, niin kuin luonnollisesti. Kuka haluaisi pelaa tommoselle babyfacella oikeesti? Toki tuo niinku babyface, että on just tommonen kahden päivän sänki jossakin. Että... Niin, mutta tuossa vaatii, toi tulee maksimimäärä, mihin sun parta voi kasvaa. Mm. Ja sen jälkeen sitä pitää kasvattaa hair tonikeilla. Se on ainoa, millä sä oot kasvettu sitä pidemmäksi. Onko se yllättävää, että niinku tolla mun Arthurilla on myös niinku tota, about samanlainen parta kuin meikäläisellä ja samanlainen letti ja niin eteenpäin. Should not come as a surprise. Kyllä. Mutta tää on niin. Niin, tää on vaikea, jos puhutte jälkeen, tää on vaikea video niin, nauttaa, koska... Minä en tiedä, mitä mä tässä näyttäisin ja mitä tässä koistaisi kertoa, koska kaikkea sä et pysty niinku millään tapauksella kertomaan tästä näin. Eikä tarvitsekaan, koska niinku, mä veikkaan, että meidänkin katsojat ovat jo valintansa tehneet, onko peli hankittu vai ei. Okay. Ja tässä on meidän mielipiteet, onko tämä tässä, että... Ne, ketkä on hommannut sen jo, on todennäköisesti hommannut sen jo, ja ne, ketkä venää PC-versiota, on hommaamassa sitä joka tapauksessa. Että... Joo. Ja siis kuten sanottu, tämä peli sieltä on älyttömästi tavaraa, ja tämä on just semmoinen 60 euron arvoinen peli, sanoisin, että tässä... Ei niin rupea niin vituttaa, että maksu onpa tässä, tai 8 tuntia vaan, tai 4 tuntia vaan tämä peli. Missään vaiheessa ei ole tuntunut siltä, että mä niinku... tuhlaisin aikaa, niin kun mä pelaan tätä peliä. Noita lukuja, mitä me ollaan tässä jauhettu nyt suurin osa videosta varmaan niin kuin näistä asioista, mitkä meitä rasittaa, mutta siis... Niin. Tässä on silti sitä jotain. Joo. Ei tullut niin kuin missään vaiheessa semmoista, että mä en nyt halua pelaa Red Dead Redemptionia, tee jotain muuta vaan. Joo, ja mitään sitä grindaushelvettiä se ei ole, että onko tämä just eläinten metsästämistä, jos sä tarvitset 6 jotain karhun nahkaa, niin sitten oikeasti menee sinne karhumettälle ja löytää niitä karhuja ylkeen, heittää ne hevosen päälle ne nahat, viemään ne sinne tota, metsästäjäijälle ja sitten menee sama uudestaan. Niin, mutta sitä voi tehdä sellaista, onko tämä bonuskamaa. Mun mielestä peli ei mitenkään riipu siitä, että sulla tarvitsisi parhaat kamat. Se on enimmäkseen fashionia. Joo, koska niin Far Cry tekee sen, että sun pitää, sun on pakko tehdä niitä, jos sä haluat sen parhaan aseholsterin, niin tässä ei ole sellaista kuitenkaan, että ne on sitten muuttava ulkonäkö oikeastaan se. Joo. Brush. The roach. Oh no, mitä se klippaa? It's fine. Animaatio meni vähän soo. Tosi harvoin klippaa tai mikään tässä hahmossa. Tosi hienosti kyllä. Jos vertaa muita. Tuo hevosen tota, harjaa aina vetävästä kunnon discoa tuolla, että se on aina vähän tommonen yliaktiivinen. Sen takia mä laitoinkin sen tota, letille. Mulla on semmonen vaan long flowing. Rajoittaa sitä vähän sitä heilumista. Ride free. It's hevonen, miten se valittaa? Onko se likainen tai miten se valittaa taas? Siitä vähän aikaa on ollut taas. Hevosen kore taas valittaa jotain tuolla. Ei, vähän aikaa siitä on taas ollut. Käynyt näyttämässä tuolla talleilla. Kyllä. Mutta joo. On kiire tehdä kaiken näköistä muita asioita. Mm. On tekemään tattu vähän syvällisempää niin kuin luotausta podcastissa. Tähän niin, sitä. Vähän myöhemmin, kun lähdetty vähän pelaamaan sitä ehkä juonikin läpi, ja katsotaan, miten tämä story tästä menee pakettiin. Ja onko tässä mitään muuta semmosia tosi hienoja juttuja tai isompia murheen aiheita sitten vuodattaa myöhemmin. Katsotaan mukaan, kuinka kovaa Red Dead vielä tästä tempaisee mukaansa. Katsotaan, meillä kaikilla kolmella olla tätä hankittuna jo. Eli joo, työn alla ja tällä hetkellä, joo. Joo, olisi yllättävää. We got them immersions. Oh, it's a murder! Sä oot witness. It's totes a murder. Sit vaan longalta. Niin, sua vastaan. Ei vielä. Sitten yleensä, kun ne tulee tämmösiä tilanteita, sä voit yleensä juttelemaan, että se lukee rob, diffuse tai antagonize. Rupee haastaa niitä tyyppejä.
Oh, no. Arturi, my wagon. Body armor kestää pari luotia mahaa. My wagon, sons. Off-road wagon. Core, hard, parso, parkour. Kyllä. Hevoskärryt voi yleensä diilaa vähän GTA-tyyliin viemällä tonne jonnekin garageen ja saamaan vähän massia siitä. Tästä vaan ryöstää ne kaikki ampuhevosia takaraivoon. Niinkin voi tehdä. Kaikki vältästä. Mut Arthur Morgan se bad man. Kyllä, ainakin meikäläinen pelaasta. Mutta joo, ehkä tämä video oli kutakuinkin tässä. Niin jatkamme lännen valloittamista ja rytöstouhuja. Katsotaan podcast tosiaan, mikä on viimeinen tuomio. Ja taustan viimeinen tuomio tulee ehkä nelinpelin top 10 listoissa niin, sitten. Kyllä, mihin tämä peli sijoittuu. Niin jännittäkäämme sinne asti. Joo. Kyllä näin on. Eli peli, Mape ja Mika. Pysykää länkkärit saappaissanne siellä.